litoralijengi. Aamupalan jälkeen märkäpukuvaraston nyt laahustaa. Märkäpuvut, räpylät, snorkkelit ja hanskat. Pelastusliivit päällä, vedessä nyt istuu, varusteet jo valmiina odottaa. Vaan! Ai ai hyi, säikähtyi! Kyy vedessä! Kaikki nyt kauhusta jäykistyi. Nikon juttu jatkuu, tuossa on tuo saari, jonka Kongo Kekkoselle menetti. Räpsät vispaa suojaisella rannalla, sedimenttiä on. On! Ei näe mitään! Rakkolevän kiinnitys kovan pohjan tarttee, siksi sitä vähemmän on. Leveämmät lehdet, suuremmat rakot, alkua ei paljolti oo. Avo vai suojapuoli, ulkomuoto vaihtelee rakkaalla rakkolevällä. Rakkolevä on Itämeren levälajien jättiläinen. Räpsät vispaa avoimella merellä, näkyvyyttä on. Kyy vedessä! Snorklaajat haalii näytteitä merestä, monenlaista on. Vai onkohan? Levä siira, levä katka, miljoonat sinisimpukat. Punahelmilevä, punaslevä ja ahdinparta vyöhyke. Kuljetaan litoralijengiä, putkuttaa niin se ei tehoja. Kuljettaa nyt vene litoralijengiä, putkuttaa niin se ei tehoja kano. Silti kokka kääntyy lakunia kohti ja hylkyjutut vielä jatkuvat. 1600-luvulla upotettiin laivoja. Kiviä, paattia, luukut vaan auki! Lähestyy asema tää, käärmettä emme enää näe. Aurinkoiset muistot taakse jo jäivät, kiitos ja kumarrus nyt olkoon.